päivää. Ostettiin Rainbown eri makuisia pikareja, jogurttia, pari Ickmanin mustikkaa, rohvia, paljon leipää, kananmunaa, pari tonnikalaa öljyssä paloina, keittojuurekseen, ämminkuppi, tomaatti, basilika, joku maito, Snellmannin kunnon lenkki, suklaata, sipulia, pyrettä, mikä tää on, tomaattisosa. Meetwurstia, 6 astetta, kermajuustoa, perunaa, jalapenoa, ja sit tommonen elukka vielä siihen, niin. Joo, sit tuli käytyä tuo kodin ykkösessä ja sieltä lähti matkaan pari tämmöstä. Ne oli aika edullisia, että ne oli 10 kappale. Toinen menee kaverille ja toinen menee sitten itselleen. Joo. Mutta näihin kauppamaisiin tunnelmiin.